Hei, kattokaa! Pistol round! Eno! Mitä? Mitä sä oot? Tulo. Mietin rushaa B. Kolme oli saitilla, ja nyt se on yksi vastaan neljä, et no ei oo saitilla ja pommi on se. Ei, mun mutsi soittaa, että sauna vähän verve. Mitä? No pommi on B. Tiedän. Hello! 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 Miten tol oli? Kyyden vai pelaa playa kaks mä ant nois battle kante. Nois. Nois. Eis. Eis. Streamaksi YouTubessa vai? Joo. Oh, et saanut rahoja. Oma illa aletaan tuota perkeleen tapas. Saatanan okay. Vittu! One shot. Tulee vitul se pää siihen sillä, et kukaan kattoo. What happened there, guys? You planted the bomb and the sky was behind you and you needed long is that! Se vaan kiinnostaa, miksei enää menny sieltä mutkasta. Joo, no, mitä yks V5 aika se oli? Tyyli joo.